Moi Linda. Moi. HJK nousi juuri sarjan kärkeen voitettuaan ONS:n viime sunnuntaina Oulussa. Onnittelut siitä ensinnäkin. Kiitos. Miltä HJK alkukausi on näyttänyt muutoin on keskikentältä katsottuna? No joo, se ensimmäisen ottelun jälkeen niin meillä on ollut tosi nousujohteinen alkukausi ja me ollaan niin kuin pystytty toteuttamaan niitä asioita, mitä me halutaan niin kuin rakentaakin tälle kaudelle. Että joo, en mä tiedä, me ollaan pystytty olemaan vaarallisia niin kuin viimeisellä kolmanneksella ja niin kuin nyt on pitkä tämmöinen nollaputki tässä omissa. Joo. Tilastojen valossa teidän pelissä on ollut hyvä tasapaino. Tehnyt keskimäärin 2 maalia per peli, vähän reilut, mutta omi on mennyt vain 3 maalia nyt 8 ottelussa. Tasapaino, onko se oikea tulkinta, että teillä on pelissä on tasapaino kohdillaan? No joo, me halutaan prässätä tosi aggressiivisesti, niin kuin se varmasti näkyykin meidän pelissä, että me pystytään riistämään tosi ylhäällä niitä palloja. Että sitä kauttakin me pystytään niin kuin suojelemaan sitä meidän omaa maalia niin sanotusti. Mutta sitten mun mielestä meillä on niin kuin tosi vahva puolustuslinja ja ne pystyy kontrolloimaan niiden tavallaan oman tontin siellä myöskin. Joo. Sarjan kärki on ollut jopa odotettua tasaisempi nyt, kun KuPSillakin on vähän tökkinyt. Onko se yllättänyt teitä? En mä tiedä, mietitäänkö me niin paljon sitä, mitä toiset tekee. Että meillä tärkeintä on ne meidän omat pelit ja että me niistä pystytään ottamaan 3 pistettä. Että mitä toiset tekee niiden omissa peleissä, niin se ei ole meidän kontrollissa. Joo. Jos mennään tuohon liigan tasoon noin yleisesti. Sä oot lukeudut sarjan kokeneempiin pelaajiin ja sulla on kokemusta monelta vuodelta. Miten sä luonnehtisit liigan tasoa tänä vuonna? No mun mielestä niin kun on tullut paljon nuoria, taitavia pelaajia puhkemassa kukkaan niin sanotusti, että tänäänkin vaikka 5-0 Onssista, niin silti niin kun Onssissakin on tosi paljon taitavia pelaajia, että tietää, että ne tulee varmasti olemaan korkealla sarjataulussa joku päivä, jos pystyy pitämään itseensä kansallisessa liigassa. Ja muutenkin niin kuin mun mielestä niin kuin jokaisessa joukkueessa pystyy olemaan niin kuin semmoista uhkaa, että ei mihinkään peli oikeastaan voi lähteä mitenkään puoliteholla. Joo. No miten sä kuvailisit teidän oman pelinne osalta, että missä teidän pelinne kehittämisen painopiste on tällä hetkellä? Tilastojen valossa niin teillä on peräpää aika hyvin kasassa. Missä teidän kehittäminen kulkee tällä hetkellä? Niin kuin ehkä alkukaudesta meillä oli vähän haasteita siinä, että miten me pystytään murtautumaan siinä viimeiselle kolmannekselle, miten me pystytään luomaan ne oikeasti vaaralliset paikat, että mistä me pystytään tekemään maaleja ja että me saadaan sitä enemmän sitä porukkaa ylöspäin. Mutta siinä mun mielestä me kehitytään siinä niin kuin peli peliltä ja niin kuin, joo, en mä oikein tiedä, miten muuten siihen pystyisi vastaamaan. Joo. Teidän pelit jatkuu nyt heti lauantaina sitten. Tikkurilan palloseura tulee kylään. Minkälainen koitos siitä odotettavissa? Tarkoitan varmaan Turun. Anteeksi, Turun palloseura tarkoitin, eikä Tikkurilla. Joo, ei mitään. Joo, siis tiedetään, me pelattiin niitä vastaan kansallisessa kapissa. On tosi aggressiivinen joukkue, haluaa painia ja haluaa taklata ja rymistellä. Ja me tiedetään, että sieltä tulee tosi fyysinen vastustaja. Että meidän pitää pystyä niin kuin pitämään meidän oma pallollinen peli nopeana ja pystyä tekemään linjan taakse uhkaa. Että sieltä varmaan ne paikat sitten syntyy. Kiitos Linda. Kiitos. Onnea loppukautta. Kiitoksia.